Tiedätkö, kuka hallitsee Kongmenin kaupunkia? Mestari Salama Sarvikuono? Kyllä. Itse lentävän Sarvikuonon poika? Kyllä. Joka kukisti 10 000 kärmestä huokausten laaksossa? Hän on kuollut. Wow. Sehän on mahdotonta. Sarvipuolustus oli teholtaan ylivertainen tekniikka. Se ei häntä auttanut. Lori Shen on kehittänyt aseen, joka puhaltaa tulta ja sylkee metallia. Jos häntä ei pysäytetä, tämä voi vielä merkitä kungfun loppua. Vastahan mä opin kungfun. Ja nyt sinun tulee pelastaa se. Mene! Tuhoa se ase ja tuo Lordi Shen oikeuteen. Okei, sit lähtee ja lujaa! Wow, hetkinen! Miten mä sen teen? Miten kungfulla lopetetaan jotain, mikä lopettaa kungfun? Muista lohikärmesoturi, kaikki on mahdollista, kun on sisäinen rauha. Sisäinen rauha. Rauha on. Apa! Rauha! Apa! Tässä on vähän varusteita. Evästä viikkokausiksi, keksejä, pullia, vihanneksia ja laitoin mukaan kaikki toimintahahmosi. Katso! Hei, mitäköhän noi on? En ole ikinä ennen nähnytkään. Isä, nyt sä naarmutit mun tiikeritärtä. Pakkasi myös maalauksiasi parhaista hetkistämme, ihan vaan jos koti-ikävä yllättää. Tuossa teemme yhdessä nuudeleita, ja tuossa taas syömme nuudeleita, ja tuossa minä kannan sinua reppuselässä. Niin söötiä. Itse asiassa pidän tämän itselläni. Hei, kaveri toottaa mua. Tietysti. Sinun on tehtävä työsi. Kaukana kotoa. Oudossa kaupungissa, joka on täynnä outoa sakkia ja outoja nuudeleita, kohtaat kamalia vaaroja, joiden jäljiltä et ehkä koskaan palaa. Älä mene poo. Mun on pakko mennä. Mä oon lohikärmesoturi, on niinku mun duuni pelastaa kungfu. Ja jos ei onnistu, mikä mä sit oon? Olet poikani. Olethan? Poo, aika mennä. Näkemiin. Ei huolta, herra Ping. Hän palaa ennen kuin ehditte sanoa nuudelit. Nuudelit.